Kosonen, ja mä nyt ajattelin teille puhua vähän vihreästä telkähtiöfeminismistä Hayao Miyazakin näkökulmasta, tai jotain sinne päin. Ja täällä on vielä vähän säätöä kesken. Tämä ei tule olemaan mikään naiset on huoria -luento, vaikka voisi ajatella niin, tai mitään varsinaista meemujen huutelua, kuten jossain on sanottu, että tämä Desukon olisi. Mutta aloitetaan jotain. Tämä sisältää vähän spoilereita, mutta ei paljon, koska kaikki ei varmaan ehkä ole nähnyt kaikkia näitä leffoja. Tai on, toivottavasti, koska ne on kaikki mahtavia. Ja hetkinen. Sori, tämä on niinku tehty tosi nopeasti ja tällainen. Niin vielä tuossa viisi minuuttia sitten tein viimeisiä muistiinpanoja, niin joo. Joo, kun yhdistetään tollanen feministi ja puunhalaaja, saadaan tuo setä, joka on Hayao Miyazaki. Ja hän on syntynyt, kuten edellisessä laisissa näki, Tokiossa en ollut varma, mutta Japanissa kuitenkin 41 vuonna. Ja vähän hänen taustastaan sen verran, että hän syntyi lentokonevalmistaja perheeseen, ja hänen äiti oli niin jonkin sortin feministi, ja se ehkä vähän selittää hänen nykyistä touhuaan. Siis hänen äiti oli jo silloin joskus kriittinen nykymeininkiä kohtaan, siis silloisen nykymeininkiä kohtaan, mikä oli hyvin epänormatiivista Japanissa naiselle silloin. Ja se sitten näkyy Miyazakin kasvatuksessakin, tai siitä, mitä hänessä on tullut. Muita kuin Ghiblin animaatioita, niin hän on ollut tekemässä muun muassa, tai aloittanut animaattorina sellaisessa animessa kuin Gulliver's Travels Beyond the Moon, ja toiminut käsikirjoittajana Future Boy Conanissa ja Lupin the Thirdissä, jonka muistaakseni myös ohjasi, ainakin sen elokuvan. Feminismi. Kaikki varmaan tietää, mitä feminismi on. Toisaalta sillä on yhtä paljon määritelmiä kuin on siitä puhujia välillä, kuten jotkut ehkä joitain lautoja käyttävät tietää, niin se on sitä, että tai joidenkin mielessä se on sitä, että naisille parempia oikeuksia kuin miehille, ja joillekin se on taas naisten ja miesten välistä tasa-arvoa. Et se on vähän, no, paska termi henkilökohtaisesti siinä mielessä, että se tarkoittaa vähän liikaa eri asioita eri ihmisille. Mutta tässä se nyt on sitä, että naiset olisivat samanarvoisia kuin miehet, ottaen kuitenkin huomioon biologiset erot. Että niin. Ja se, miten feminismi näkyy parhaiten Miyazakin leffoissa, mikä on ehkä vähän itsestään selvyyksien toistamista, tai niin kuin kertomista nyt, että kaikki varmaan on huomannut, että Miyazakin kaikissa leffoissa on naispäähenkilö ja paljon naispahiksia ja muita hyviksiä. Ja se on hyvin poikkeuksellista siinä mielessä, jos katsoo vaikka mitä suurin osa nykyanimesta on, että niissä on miespäähenkilöitä paljon ja naiset on vaan sivuroolissa. Kaikki haarimi-animet on melkein tällaisia, että siellä on vaan mies, jota ympäröi naiset. Kun taas Miyazakin leffoissa se on vähän toisinpäin, että siellä on naispäähenkilö, jota ympäröi mies ja sit paljon naispahiksia. Parhaiten tämä ehkä näkyy Porco Rossossa, Punaisessa sijassa, että siinä on
kaksi, no siinä on kolme päähenkilöä miestä ja tosi paljon naisia. No päähenkilö nainen on, no nainen. Ja siis, hetkinen. Joo, siis siinä on, sori, tää on nyt kauhean vaikeeta, ajatus katkelee ja muuta. Olitteko se kukaan eilen iltabileissä? Joo. Niin. Niin. Mutta siis joo, siis siellä on muun muassa yksi kohtaus, missä ne rakentaa lentokonetta uudestaan tehtaassa. Ja tehtaassa kaikki työntekijät on naisia. Ja se päähenkilökin on siellä tehtaassa lentokonesuunnittelija ja nainen. Ja tekee helvetin päheitä lentokoneita. Joo, ja niin. Feminismistä vielä sen verran, että se on tietyllä tapaa hyvin tuore juttu ihmiskunnan historiassa, että feminismi on jakautunut kolmeen aaltoon. Ensimmäinen aalto joskus 1800-luvulla, missä naiset halusivat itsellensä ihan ihmisoikeuksia, siis niin kuin oikeutta äänestää ja oikeutta omaisuuteen, oikeutta patentteihin ja tällaista 1800-luvun lopulla. Et silloin ne oli vähän, no naiset oli omaisuutta jossain määrin. Et jos mies meni kuolemaan, niin naisille se oli paska homma. Se siirtyi jonkun toisen omistukseen tietyllä tapaa. Etenkin ihan kaikkialla, mutta niin pääpiirteettä. 1960-luvulla tuli toinen aalto feminismiä. Se oli keskitty sosiaalisiin ongelmiin. Siis siihen, että naiset ja miehet olisivat tasa-arvoisia tai tasa-arvoisessa asemassa yhteiskunnassa, siis muutonkin kuin oikeuksien kautta. Et työpaikalle niin ei katsottaisi vain miehessä, vaan otettaisiin myös mies ja naisissa olisi niin työhaastattelu tai työhönotto tilanteessakin tasavertaisessa asemassa. Tällaista meininkiä. Ja kolmas aalto tuli tuossa 90-luvulla. Ja silloin oli taas seksismi pinnalla, että silloin oli mitä naisten tulisi, tai, ja se oli tietynlainen vastareaktio tuohon toiseen aaltoonkin, että mitä naisten tulisi olla seksismissä, tai niin, että mikä on naisille sopivaa ja mikä ei. Porno ja seksismi oli kuumia aiheita, ja joo. Ympäristönsuojelu ja viherhippeys, tai siis niin. Sitäkin Miyazaki on, että se siis tykkää luonnosta hyvin paljon, ja se näkyy sen elokuvissa. Että jos olette nähnyt Mononoke-himeä tai prinsessa Mononokea, niin sehän on kauhean luontokeskeinen elokuva. Ja mä tulen siis käymään nämä Ghibli-animaatiot, mitä Miyazaki on tehnyt, niin läpi ja nopeasti sen. Tai käyn läpi nopeasti sen, miten se esiintyy, feminismi ja tämä ympäristösuojelu niissä. Mut siis joo, siis hyvin paljon niissä elokuvissa näkyy se, miten hauras maapallo on, tai hauras maapallon luonto on, ja tällai. Ja yhdessä The New Yorker-lehden haastattelussa Miyazaki on myös todennut, että tai ei ole täysin, tai on hieman, not entirely jokingly, siis miten sitä nyt kääntyy, ei täysin ei täysin vitsailen todennut, että hän odottaa sitä aikaa, kun maapallo on täynnä villiä tai täynnä ruohoa ja luonto ottaa vallan. Että hän näkee nykyisen yhteiskunnan ohuena ja epäaitona. Ja että tuossa Henkien kätkemässäkin hän Henkien kätkemässä oli kohtaus,
Sorry. Joo, siis henkin kätkemässä on hahmo nimeltä Haku, joka on ollut ennen Joki. Niin siihen hän on kertonut, että hän sai inspiraation oikeasta elämästä, jossa hän puhdisti saastunutta jokea. Joo. Mutta siitä lisää myöhemmin. Ja siis ympäristöasiat noin muuten, siis ympäristön suojelu, se on ehkä hieman vanhempi juttukin kuin feminismi jo, kun ensimmäiset viittaukset ympäristön suojeluun tai luonnon tilaan noin muuten on jossain arabian kielisiä tekstejä jostain tosi kaukaa. Ja 1800-luvulla Lontoossa oli paljon Englanti rupesi teollistumaan ja siellä käytettiin paljon kivihiiltä tai puuhiiltä, siis kuitenkin paljon hiiltä, joka saastutti kauheasti, niin siitä oli silloin ympäristöongelmia. Et se ei ole ihan viimeisen vuosikymmenen juttu tai viimeisen 20-30 vuoden juttu ilmastonmuutoksineen, kun ihmiset on noin ylipäätään ollut huolissaan ympäristöstä. Ja joo, mä tuun siis nyt käymään noin Studio Ghiblin Miyazakin leffat lyhyesti läpi, että miten nämä nyt näkyy näissä. Hetkinen. No. Joo, tule Laakso Nausikaa. Oletteko kaikki nähnyt tämän? Kuka ei ole nähnyt? Okei. No, se sijoittuu kuvitteelliseen maailmaan noin 1000 vuotta niin kutsutun Tuulen 7 päivää nimisen sodan jälkeen, jossa ihmisten teollinen sivilisaatio on tuhoutunut ja muuttanut koko maailman niin asuinkelvottomaksi sillä, että siellä on myrkyllisiä kaasuja ja siellä on vain muutamia sarakkeita, mitkä on elinkelpoisia, kuten tämä laakso tässä, jossa Nausika asuu. Päähenkilö on siis Nausika, tämä joka lentää tällä hienolla jutulla. Ja se miten luonnonsuojelu näkyy tässä elokuvassa on esim. Siinä, miten, kun tässä elokuvassa on sellaisia helvetin isoja ötököitä, mitkä on olevinaan jonkinlaisia perhosentoukan kaltaisia olentoja, mitkä on sillä ihan helvetin isoja ja vaarallisia. Niin, niin ne lähtee siis ihmisen koittaa, siinä käydään sotaa siinä elokuvassa ihmisten kesken, kun ne haluaa lisää puhdasta maata itsellensä. Ja siinä ne menevät sitten vähän häiritsemään noita ötököitä, joita kutsutaan ohmuiksi. Tai siis näin ainakin englanniksi, en ole ihan varma, mikä se suomen kielen termi niille on, mutta kuitenkin. Ja ne ei sitten siitä tykkää, ja ne lähtee taas ihmisiä vastaan. Ja siinä sitten tämä on hyvin huolestunut siitä, mitä ne tulee tekemään, ja no niin. Siis mun ajatus on vaan niin katkeileva nytten. Kiitos. Mutta siis se, mitä tämä leffa opettaa luonnonsuojelusta, että luonnon tasapaino ei pitäisi lähteä niin, tai sille ei pitäisi lähteä vittuilemaan. Et muuten tulee isoja ötököitä ja ne jyrää meidät. Ei ehkä ihan oikeassa maailmassa tulisi käymään näin, mutta kuitenkin pointti. Älkää vittuilkää luonnolle. Ja sitten tietenkin feminismi näkyy taas siinä itsestäänselvästi, että Nausika on vahva naishahmo, jolta muun muassa, siis hän on ton Tuulenlaakson prinsessa ja hänen pitäisi tavallaan hoitaa kaikki yksin naisena. Ja senhän sitten tekee. Ehkä.
Joo. Sitten seuraavana on Laputa linna taivaalla. Helvetin hieno leffa. Sekin. Tässä leffassa, tämä leffa alkaa sillä, että tämä tyttö tässä tippuu taivaalta ja tämä poika löytää sen. Ja tässä leffassa on kaupunki, joka leijuu. Ja tämä on siinä kaupungissa asuneiden ihmisen jälkeläinen. Ja sitten siinä on paljon pahiksia, ja, jotka osa on kanssa sen kaupungin jälkeläisiä. Ja totta kai haluat löytää sen, koska se on ihan helvetin hieno paikka. Siellä on helvetisti hienoa teknologiaa, jolla voi vallata koko maailman. Joo. Jälleen kerran nuori nainen päähenkilönä, joka on helvetin päheä, tekee mitä haluaa tyyliin. Niin. Ja sitten tavallaan tämä poika tässä toimii vaan vähän assista. Sekin on pääroolissa, mutta toimii ehkä enemmän tukevana henkilönä. Ja sitten se, miten luonto tässä taas näkyy, Miyazakin, niin, kun se Laputa on sellainen tosi hieno paikka, siis paratiisi maan pään yläpuolella, koska se leijuu siellä, niin se on tietynlainen vertauskuva siihen, kun kaikki tavoittelee sitä paikkaa, vaan siksi, että ne pystyisi itse hyötymään siitä, ja tai siis hyötymään siitä itsekkäästi ilman, että miettii seurauksia, ja eihän siinä taas hyvin käy, että älkää vittuilko luonnolle, tai olkaa liian itsekkäitä. Joo, naapurin Totoro. Ken Totoroa säästää, se lastaan vihaa. Vanha viidakon sananlasku. Ja jos tätä elokuvaa ei ole nähnyt, niin ei ole oikeutta elää. Että joo. Siis tämä sijoittuu 1950-1960-luvun taitteeseen ja tällä kertaa ihan oikeaan maailmaan, mitä nyt siinä on pieni fantasia, tollainen twisti, koska Totoro. Oikeassa maailmassa noita ei ole. Missä? Joo. Mä siis, joo, kuitenkin. Joo, nämä tytöt tässä, Satsuki ja Mei, niin he jäävät tavallaan yksin siinä, kun iskä, siis he muuttavat siinä elokuvan alussa uuteen paikkaan keskelle maata, ja sitten heidän isä on paljon poissa, ja äiti on sairaalassa, ja no, sitten ne on kahdestaan ja Totorojen kanssa. Ja luonto tässä tavallaan, onko se hieno sanoa, että manifestoituu näihin Totoroihin, koska he tarjoavat sellaisen, sellaisen mukavan paikan, jossa olla kaukana, tai mukavan paikan, jossa olla, missä ei ole pahaa. Pahat tässä elokuvassa on, ei varsinaisesti mitään ulkoisia, ne tulee just siitä, kun kaksi tyttöä joutuu olemaan yksin ja pelottaa ja tällaista, niin sitten Totorot tulee ja kaikki on taas vaaleanpunaista ja pehmeää ja söpöä ja tällaista. Mitä luontokin on, vaaleanpunaista, pehmeää ja söpöä, jos olette koskaan käynyt metsässä. Itse en ole. Joo. Kiinnostavana yksityiskohtana tässä on se, että tässä ei ole oikeastaan mitään väkivaltaa sinänsä. Toisin kuin monissa muissa Miyazakin leffoissa, niin se on jotain jännittäviä väkivaltakohtauksia jossain määrin, mutta tässä niin kuin ei oikeastaan yhtään. Mutta se ei nyt taas liitykään mihinkään feminismiin tai luonnonsuojeluun. Joo. Kikin lähetti palvelu. Ja jälleen kerran nuori päähenkilö on nuori nainen tai tyttö tässäkin. Tässä tapauksessa 13-vuotias noita, joka
jonka täytyy kaikkien noitien tavoin muuttaa pois kotoaan. Ja sen hän tekee mustan kissansa kanssa ja asuttaa jonkun tollaisen, tai tollaiseen kivaan rantakaupunkiin muuttaa yksin. Ja tässä taas näkyy se, että no, nuori tyttö joutuu olemaan omillaan ja kasvamaan, tai voittamaan omat pelkonsa, mitä hänellä nyt onkaan siinä. Ja niin. Ei varsinaisesti mikään henkilökohtainen lemppari, mutta kiva leffa, josta ei kyllä ole sen enempää minulla. Joo. Luonto tuossa ei oikeastaan mitenkään erityisesti ole teemana, että lähinnä se on vain kasvutarina, jossa nainen taas on väheä. Tämä on yksi mun lemppari, Punainen sika. Sijoittuu 1920-luvun Adrianmerelle, sinne Italian Balkanin välille, ja pyörii ensimmäisen maailmansodan lentäjien, tai entisen sotalentäjien ympärillä. Ja päähenkilönä tässä on periaatteessa toi. Se on Punainen sika kautta Marco kautta Porco Rosso. Ja hänellä sitten on, tai joo, tässä leffassa on tosi paljon miehiä keskeisissä rooleissa, mutta ne on ehkä kuitenkin enemmän vain tukemassa, tai se pyörii naisten ympärillä. Et ton lentomekaanikko on nainen, jälleen kerran nuori ja osaava, ja tätä rataa, joka rakentaa ton koko lentokoneen uudestaan jossain vaiheessa tehtaassa, jossa kaikki työntekijät ovat naisia. Tuossa leffassa on myös kahvilan pitäjä, jonka nimi on Gina, jos jotain nyt kiinnostaa. Ja siis kun tuossa elokuvassa on piraatteja, sellaisia lentäviä, ei internetissä majailevia, niin sitten tuo Ginan hotelli toimii sellaisena demilitarisoituna alueena, jossa on lentäjiä, tai sanotaan piraattilentäjiä ja palkkionmetsästäjiä, ja ne on siellä ihan rauhassa keskenään, koska Gina on niin ihana nainen, ja siellä ei olla väkivaltaisia tai rikollisia tai mitään. Että sellaista valtaa naisilla taas on. Ne saa sodatkin loppumaan jossain määrin. Luontokaan tässä nyt ei sinänsä ole minkäänlaisessa roolissa. Muuta kuin että kauniita maisemia, nättejä pilviä, hienoja saaria, jossa olisi tosi kiva viettää lomaa. Joo, ja siis jos tuota leffaa katsoin, niin siinä huomaa sen, että niinku kaikilla niillä elokuvan naishahmoilla on tosi paljon valtaa miehiin. Et voi miettiä, että kuka siinä on se ykkösluokan kansalainen ja kuka ei. Koska niin. Tämä on ehkä hienoin elokuva ikinä. Prinsessa Mononoke. Jos joku ei ole tätä nähnyt, niin suosittelen katsomaan. Tämä on hieno elokuva. Siis tämä alkaa sillä, että tämä tässä tappaa yhden vuoren jumalan, joka on muuttunut joka on muuttunut demoniksi ja saa siltä pienen haavan ja tällaista ja lähtee etsimään apua. Sitten, tai apua siihen, ettei hän kuole. Sitten tämä on prinsessa Mononoke, joka on kasvanut luonnon keskellä näiden ympäröimänä susijumalien itse asiassa. Sitten tässä on vielä kolmas sellainen keskeinen
Locke, tai siis tällainen hahmo, Lady Eboshi, joka omistaa tällaisen rautakylän. Ja se taas tuhoaa luontoa, jossa hän asuu, ja hän on myös samalla synnyttänyt sen demonin, joka, tai synnyttänyt sen demonin, joka hyökkäsi tämän kimppuun. Mielenkiintoista tässä on se, että tässä ei varsinaisesti ole mitään yhtä absoluuttisen hyvää tai pahaa hahmoa. Näillä kaikilla on omat motiivinsa toimia, miten ne toimii. Siis jossain Disney-leffassa tämä olisi varmasti hyvis, koska se on nainen ja, tai sellainen puhdas hyvis. Mutta siis hän hyökkäilee siinä sinne rautakylään, mikä ei ole kovin hyvis touhua. Ehkä. Ja hetkinen. Joo. Mutta siis tämä on siinä mielessä hieno elokuva myös siinä, että tässä taas luonto on tosi suuressa roolissa. Ja tässä taas näkee sen, tai tässä on hyvin verta, siis tässä laitetaan luonto hyvin ahtaalle ja sitten siinä taas niin kun, se luonto taistelee vastaan. Ja kauheasti jännitteitä ja siinä sitten käy, miten käy. Myös nämä hahmot tässä, hahmot on, no toi on mies, mutta ja sitten se Lady Eboshi, joka johtaa rautakylää, ne on hyvin voimakkaita hahmoja taas jälleen kerran, jotka tekee mitä haluaa ja muuten just have to deal with it. Joo. Ja henkilökohtainen suosikkini siis, ja sanoisin, että tässä ehkä korostuu parhaiten se Miyazakin, tai se konkretisoituu parhaiten se, mitä Miyazaki ajattelee luonnon ja ihmisen suhteesta. Että siirrymme henkeen kätkemään. Siinä on tarinan päähenkilö Chihiro, joka perheensä kanssa eksyy muuttomatkallaan hylätyltä vaikuttavan huvipuistoon, ja homma ei mene ihan putkeen. Vanhemmat muuttuu sijoiksi, tämä tyttö eksyy kylpylään, henkien kylpylään. Törmää siellä toiseen päähenkilöön Hakuun, joka on poika, joka on ollut ennen lohikäärme, joka on ollut ennen joki. Tämä on taas tällainen kasvutarina, että tämä on hyvin pelokas alussa, pelkää kaikkea uutta ja tuntematonta, ja lopussa kuitenkin voittaa sen kaiken uskomalla itseensä ja tai luottamalla itseensä ja muihin ystäviinsä. Ja luonto tässä on hyvin mielenkiintoisessa roolissa, että se on tosi vertauskuvallista. Niin kuin se hänen kaverinsa Haku, se on ollut aikaisemmin lohikäärme ja sitä ennen joki, joka oli tuhoutunut jossain rakennusprojektissa. Ja en nyt ihan tarkalleen muista, miten se nyt meni sen tarkemmin, kun ihan äskenittäin en ollut tätä katsonut, vaikka olisi pitänyt, mutta kuitenkin. Toinen sitten, mikä tässä on, kun se kylpylä on, muistaakseni kylpylä oli ihan niin veden ympäröimänä, ja se välimatka veden ja oikean maailman välillä kuvaa taas sitä, miten miten tämä päähenkilön fiilikset on siitä, no, omasta itsestään ja tällaista. Ja joo, ja tässä on yksi sellainen stink spirit, joka toimii myös vertauskuvallisesti jokena, joka puhdistetaan tuossa elokuvassa, koska se on ihan helvetin paskanen ja
sitten se rupeaa taas voimaan paremmin. Vähän niin kuin oikeassa elämässä jo, että ne voi paskasti, jos ne on täynnä paskaa, mutta sitten ne voi paremmin, kun ne on puhtaita. Liikkuva linna. Elokuva kertoo tuosta naisesta, joka on tuossa noin 90-vuotias, mutta oikeasti joku 18-vuotias kukkahattu täti, koska tekee kukkahattuja. Tässä elokuvassa on käynnissä sota eri kaupunkien välillä, ja tässä on velhoja. Hän on yksi velho Hauru, ja tuossa on toinen, no toi on Noita, mutta kuitenkin. Miten se nyt? Mutta siis, tämä on vähän... vähän hankala tuota juonta sillä lailla yksinkertaisesti tiivistää, mutta siis siinä on sota, velhoja, nainen keskiössä, joka on muutettu kirouksen, tai hän kirosi hänet vanhaksi naiseksi. Ja jälleen kerran hyvin elokuvan alussa hyvin epävarma itsestään tuo nainen, ja ujo ja kaikkea muuta tällaista. Ja sitä mukaan, kun elokuva etenee, niin hän tietenkin voittaa, tai on paras itsensä, ja se ikä tossa, tai se miten vanhalta hän näyttää tuossa, niin on suoraan vertauskuvallista siihen, miten voimakkaaksi hän tuntee itsensä. Niin sitten tässä on tietenkin rakkaustarinakin ja tällaista, että yllättäen hän rakastuu tähän, mutta kukapa nyt ei rakastuisi, koska siisisti pukeutunut mies, joka on velho ja saa lentää. Siis luonto taas tässä elokuvassa ei näy oikeastaan mitenkään. Et siellä on vaan nättiä maisemia, mutta siis sellaista mitään, oikeastaan edes mitään vertauskuvallistakaan ei ole. Tämä on yksi sodan vastaisimmista, tai niin, yksi sodan vastaisimmista Miyazakin elokuvista kenties, koska tässä nyt totta kai käydään sotaa, missä ei ole mitään järkeä loppujen lopuksi, ja sitä rataa. Sitten viimeiseen elokuvaan Ponjo rantakallioilla. Tämä on tällainen, jos olette nähnyt Pienen merenneidon, niin tämä juonikuvaus on aika lailla samanlainen. Siinä on kala, joka haluaa olla ihminen, koska ihastuu poikaan ja tätä rataa. Se, miten tässä niin kuin taas puolestaan esiintyy jonkin sortin feminismi, on siinä, kun tämän kalatytön Ponjon isä on sellainen voimakas tahtoinen, ja sitten se ei yhtään tykkää siitä, että hän haluaa olla ihminen eikä kala, koska hänellä on, siis hänen isällään on pieniä antipatioita ihmisiä kohtaan, koska tästä taas päästään siihen luontoon, tai se miten luonto taas näkyy tässä, tai luonnonsuojelu, että toi Ponjon isä muistuttaa tavan takaa siitä, miten perseestä ihmiset ovat, koska ne on mennyt pilaamaan ja roskaamaan meret tosi paskasiksi. Ja sen takia se luonnollisesti ei halua, että hän olisi ihminen, mutta sitten taas voimakas nainen tai oikeastaan joku 6-vuotias tyttö on vaan sillä lailla, vitut isästä, mä teen mitä mä haluun. Ja tässä on taas nättiä luontoa sen lisäksi, että ihmiset pilaa sitä, mutta joo.
tämä on melkein tässä näin, että lopuksi voisi vaan todeta, että nuo päähenkilöt, mitä tässäkin näkyy, niissä on, siellä on kaksi miestä, tuossa on yksi ja tuossa toinen. Loput kaikki on naisia, kertoo jotain Miyazakin elokuvista. Ne on kaikki, no ne on itse kaikki vielä nuoriakin. Ja tekee mitä ne haluaa, välittämättä siitä, mitä miltä muut ajattelee. Et kauhan feminististä touhua. Toivottavasti täällä ei ole ketään hikkyä, joka toivoo jostain omaa naista, joka olisi nyrkin ja hellan välissä, koska heitä ei saisi sinne. Niin. Sitten taas luonto näkyy asiana, joka on hyvin hauras noissa elokuvissa ja mitä ihmiset koittaa koko aika tuhota ja tuhota, mutta luonto ei tietenkään tykkää ja se sitten taas kostautuu jossain välissä ihmisille aina välillä. Että älkää vittuilko luonnolle, se voi vittuilla takas. Einsteinkin on tainnut sanoa, että jos ampiaiset kuolevat, 2 vuoden kuluttua kaikki on kuollutta. Mikä taas ehkä johtuu siitä, että niin, tosi monimutkaista. Siinä on myös hienoja maisemia vähän siinä kuvassa. Ja onko mä nyt unohtanut jotain, tai pitäisikö mun vielä jotain jostain? Onko teillä kommentteja? Sinä siellä. Mutta niinku siis siinä punaisessa sijassakin miehet lopulta taistelee niinku naisen huomiosta ja naiset on vaan sillai fuck yeah ja niin, vähän kuten niiden välillä. Onko vielä jollain jotain kommenttia tai mitään? Jos ei ole, niin tämä oli aika lailla tässä. Kiitos.